Vantastit podcast-sarjassa puhutaan vantaalaisuudesta yhdessä tunnettujen vantaalaisten kanssa. Vantastisena isäntänä toimin minä, eli Alija Hangiri, suoraan Itä-Vantaalta. Jees, tervetuloa jälleen kerran Fantastic Podcastin pari. Mulla tällä kertaa vieraana Janna, tervetuloa. Kiitos paljon. Sä oot paljasjalkainen hiekkaharjulainen. Kyllä. Eikö se ole siistiä? No on, tosi kiva. Sä oot varmaan ensimmäinen paljasjalkainen hiekkaharjulainen, johon mä oon ikinä tutustunut. Ai joo. Oikeesti. No niin. Koska mulla on aina hiekkaharju on semmoinen paikka, että siellä ei niinku ole... Siellä ei asu ketään. Ei, kun siellä niinku asuu ihmisiä, mutta sitten kun aina kun meet sinne, niin vaikuttaa siitä, että ne talot on autioita. Oikeasti? Miksi sulla on semmoinen fiilis? En mä tiedä, kun mä oon kasvanut itse Koivukylässä ja Hakuilla alueella. Niin, niin totta, semmoinen... siellä on paljon enemmän kyllä. Niin. Et hiekkaari, sutina. Niin, että hiekkaharju on aina ollut semmoinen, niin että siellä on se vesitorni, joka edes on hiekkaharjus. Se on siis Simonkylän puolella. Totta. Ja sitten on niin kuin, käytännössä hiekkaharju, joka on semmoinen... Se on semmoinen zombialue Tikkurilan ja Simokylän välissä. Sehän on maailman idyllisin omakotitaloalue. Se on ihana. Sun pitää tulla meille nyt käymään. Kato, me ollaan just rakennettu uusi talo sinne, niin joo. Tuut katto. Hiekkaharju kuuluu Tikkurilaan ja se on yksi Vantaan 7 suuralueesta. Ja sitä pidetään kaupungin hermokeskuksena, josta avautuu loistavat liikenneyhteydet joka suuntaan. Tikkurilassa tullaan myös näkemään tulevaisuudessa ratikka. Ja näiden hyvien kulkuyhteyksien lisäksi Tikkurilassa asuu ihmisiä, jotka arvostavat luonnonläheisyyttä sekä alueen monipuolisia palveluita. Vierailemisen arvoisia paikkoja näillä Tikkurilan suuralueella on muun muassa Pyhän Laurin kirkko, Jokiranta, Heureka sekä totta kai kaikkien rakastama Sokos Hotel Vantaan tulisuudella. Lue lisää vantaa.fi/vantastikki. Se on sitten C-llä eikä millään koolla. Siis te olette rakentanut hiekkaharjulle. Joo, hiekkaharjuun. Joo. Minun lapsuuden kodin pihalle. Joo, eli mutsia faijan pihalle. Kyllä. Sitä tietää olevansa vantaalainen, kun ei voi oikeasti muuttaa edes kauemmas. Niin, älä. Kyllä mä oon asunut tässä välissä monessa muussa paikassa, mutta sitten se veri veti sinne takaisin. Mikä sai sut muuttaa takaisin Vantaalle? Ilmainen tontti. Äitiltä ja isältä. No ei. No totta kai silläkin on merkitystä. Mutta... Heillä on iso tontti, mun rakas lapsuuden koti, ihana alue ja kaikki autetaan toisiamme. Mä aloitan nyt keikkailla tai oon aloittanut taas pitkän tauon jälkeen ja pieni lapsini, äiti voi auttaa lapsen kai, mä voin sit auttaa heitä muissa asioissa. Joo, eikö tää on ihan kaikki voittaa kuule. Mikä on, jos sä mietit niin kuin sun lapsuutta vantaalaisena, niin mikä on semmoinen niin kuin... Millä tavalla sä kuvailisit sitä, minkälaista olla lapsi Vantaalla? No kyllä mulla on tosi hyviä muistoja. Mä paljon harrastin esimerkiksi tanssia Vantaan tanssiopistossa. 5 kertaa viikossa kävin kaikilla mahdollisilla paletista akrobatiatunteihin ja modernia tanssia ja kaikkea. Niin se oli yksi iso juttu. Ja sitten kävin Ponihaassa ratsastamassa siellä teidän huoneella. Ponihaka! Se on kuule Ponihaka for life. Eikö se ole edelleen toiminnassa? On. Se on vieläkin. Munkin itse asiassa munkin jälkeläiset käyvät siellä. Miksi mä sanon jälkeläiset? Kuulosti jotenkin tosi viralliset. Ihan kuin vois sellaisia niin kuin ihmisiä, joita mä en tunne. Nämä ovat minun jälkeläisiä. He käyvät ratsastamassa. Joo. Ponihaassa olet oppinut ratsastamaan. Joo. Se on vieläkin toiminnassa, se on itse asiassa erittäin, mun mielestä se on niinku, jos puhutaan niinku vantaalaisista tällaisista instituutioista, mun mielestä Ponihaka on niinku tällä alueella. One tällä of them. Niin, kyllä. Se on oikeasti yksi niistä ja siinä on jotenkin sellainen, ja ylipäätään kun sä tuut, ihmiset on ehkä vähän vaikea hahmottaa sitä, niinku, että mikä on Hiekkaharju, mikä on Hakunilla, mikä niinku nämä alueet, mutta sitten käytännössä, jos joku teistä ikinä tulee käymään esimerkiksi Hiekkaharjusta, niin se ei ole kovinkaan pitkän matkan päässä esimerkiksi Hakunilasta. Ja sitten kun sä tuut sinne ja se on vähän erilainen maisema, mutta sitten esimerkiksi Hakunilla on siinä mielessä erilainen paikka kuin esimerkiksi Sotunki. Että sitten sä voit mennä just sinne Ponihaan puolelle ja yhtäkkiä sä ootkin Sipoon korvessa. Niin, just näin. Että siellä ei ole mitään. Se on luonto tosi niin lähellä. Niin mutta nyt sulla on itsellesi lapsia? Minulla on yksi poika. Yksi poika. Ja miten sä näet hänen tulevaisuuden tässä niin kuin Vantaalla nyt? No kyllä mä näen ihan valoisana hänen niin vantaalaisen tulevaisuutensa. Siis onhan siellä varsinkin nykyään vielä enemmän paljon kaikkea harrastusmahdollisuuksia. Just mietittiin, että voisi aloittaa muskarin ja sitten uimakoulu on nyt, on kattellut niitä paikkoja ja kaikkea tällaista. Onko se, ja katsotaan, mitä hän sitten haluaa nyt alkaa. Hän on kauheasti puhunut trumpetista.
Trumpetti. Joo, hän on nyt vasta just 4 täyttynyt. Mistä 4-vuotias voi tietää trumpetista? No kun joo, te olette tällainen musikaalinen perhe. Joo, nyt mä ymmärsin kyllä, tuo kysymys oli sinänsä ihan typerä. mutta trumpetti olisi kyllä yhtään huonompi. Ei, mä oon kyllä itse pakko myöntää tälle 90-luvulla Vantaalla kasvaneena, niin mä en ole ihan varma. Siis mulla on aina semmoisia pieniä pelkoja, että kun on kasvanut tietyt niin kuin eri tavalla, erityyppisessä Vantaassa kuin mikä ehkä esimerkiksi Hiekkaharju on ollut, niin voin sanoa, että trumpetti ei ole välttämättä ollut ikinä niin kuin se meille kuuleita. Se juttu. Niin, että hei, Ali, miten se olisi tämä trumpetti? Haluatko se on ollut enemmän tai räppi tai mitä? No räppi on ollut kyllä se. Mm. Se on oikeasti ollut enemmän se 90-luvun alkupuolella. Erityisesti tämä 90-luvun niin kuin siinä loppupuolella ehkä räppi on ollut enemmän se. Niin mutta ehkä siis, loppupuolella niin, vasta. Vasta joo. Että ei siis kyllä alkupuolella ollut, mutta ehkä. Mites nyt jos yhdistetään niin kuin hetkellisesti musiikki ja erityisesti nuoret, koska porukkahan puhuu aika paljon siitä, että miten nuoret voi ja niin poispäin. Ja musiikki on yksi keino erityisesti nuorten saada. Mitä sä toivoisit esimerkiksi Vantaan kaupungilta siinä, että miten ne vois tukea just ei pelkästään musiikkia, vaan ylipäätään nuoria siinä oman luovuuden niin kuin polun löytämisessä? Mitä sä toivoisit Vantaan kaupungilta? Kyllä mä tosi paljon toivoisin, että myös vähävaraisilla perheillä olisi mahdollisuus, tai vähävarasten perheiden lapsilla olisi myös mahdollisuus harrastaa esimerkiksi musiikkia, että olisi jotain tämmöisiä muskareita enemmän tai jotenkin, että niihin olisi mahdollisuus mennä, että ne olisi kauhean kalliita ja toivottavasti niin. Kaupunki. Niin mäkin siihen. Joo, koska se paikka, missä mä oon itse tutustunut ehkä enemmän musiikkia, just nimenomaan räppiä ja niin poispäin, niin se oli nuorisotalo. Just näin. Niin, Koivukylän niin. Nuorisotalo aivan. Oli semmoinen paikka, missä oli sit siellä oli, se jututteka oli urheilupuoli ja sitten oli just semmoisia pieniä bänditiloja ja tämän tyyppisiä. Se on semmoinen asia, mitä mä ehkä toivoisin itse Vantaan kaupungilta. Kyllä. Että jatkossa erityisesti, että kun pohditaan sitä, että millä tavalla me saadaan niitä, että olisi mahdollisuus niille junnuille jollain tavalla – niin kanavoida sen luovuutensa semmoiseen paikkaan, just mikä on niin kuin kaupunki. Erityisesti ja se estää paikka. Myös syrjäytymistä, joka niin. Sitten taas joo, myöhemmin, se on niin. Paljon kannattavampaa, joo. Ettei tule sit lisää hirveästi kustannuksia taas myöhemmin, niin. Kun tulee isompia ongelmia. Koivukylä on yksi Vantaan 7 suuralueesta. Koivukylässä lähellä ovat luonto, palvelut sekä hyvät liikenneyhteydet. Koivukylän asukkaat arvostaa alueelle yhteisöllisyyttä ja katutaidetta. Ja vaikka juna-aseman lähistöllä näetkin ensimmäisenä kerrostaloja, koostuu Koivukylä pääosin omakotitaloista. Niinpä, jos idylliset pihapiirit ja luonto ovat sinulle tärkeitä, on Koivukylä oiva paikka asua. Vierailemisen arvoisia paikkoja Koivukylän suuralueella ovat Koivukylän taidereitti, Rekolankinon leffat sekä kahvipaahtimo Charlotte. Lue lisää vantaa.fi/vantastikki. Se on sit siellä eikä millään koolla. Mitä sitten tällaisena, niin kuin, jos mietit tällaisena niin kuin nuorena äitinä, mitä sä koet Vantaan palvelut tällaisena niin kuin sun omalla kohdalla? Olen mä kokenut esimerkiksi neuvolapalvelut tosi hyväksi. Meillä on ollut siitä lähtien, kun Noahan syntyi Ranskassa ja oltiin siellä ensimmäiset kuukaudet, mutta sitten päästiin heti sinne Tikkurilan neuvolaan ja siellä on, no on nyt 4 tosiaan, niin on ollut siitä ihan alusta asti sama hoitaja. Voi aina, mulla on hänen suorapuhelinnumero, että jos on jotain, niin se on ollut kyllä ihan mahtavaa. Joo. On saanut koska meilläkin on ollut Noa synty keskosena yli 2 kuukautta etuajassa, niin on ollut semmoista ekstra huolta myös matkan varrella. Niin mä oon kokenut sen tosi hyväksi sen tuen, mitä mä oon esimerkiksi neuvolasta saanut. Joo. Mut hei, palataan hieman siihen sun lapsuuteen ja nuoruuteen. Joo. Minkälaiset, mitkä oli semmoiset niin kuin Vantaan helmet silloin? No mulla tulee ekan mieleen just luonto ja sitten Hiekkaharjun urheilupuisto. Siellä me vietettiin tosi paljon aikaa. Se on tosi kiva ja toiminnassa edelleen ja vielä entistä eheämpänä kuin silloin mun nuoruudessani. Se on hyvä paikka. Se on tosi kiva paikka. Siellä on vaikka mitä voi tehdä. Että se on tenniskenttää ja sulkapallokenttää ja mitä kaikkea siellä on. Frisbeitäkin voi heittää ja sitten on ulkosalia ja koriskenttää ja siellä on kyllä. Ja siellä on nykyään Suomi-pop-festivaali. Ei kun hetkinen, Tikkura-festivaali. Joo, niin, kyllä. Siellä mä oon ollut keikalla ja ainoa festarikeikka, missä mä oon voinut kävellä kotiin. Se on kyllä hyvä. Mikä oli fiilis se oli? Vähän absurdi silleen, että eka niin. Verran, että
monituhatpäiselle yleisölle keikaa. Niin. No niin, kävelen kotiin. Ei, mutta mikä fiilis oli oikeasti mennä sinne festarialueelle, kun sä oot silleen, että hetkinen, mä en siinä nyt tuossa niinku 300 metrin päässä. Mikä fiilis siinä tuli? No, ihan mahtavaa. Niin. Että sä kävelit vaan sit siinä sisään porukkaan, että hei, tossa niinku, se ei tullut autolla. Kaikki ne muuta taidettiin mennä niinku keikkabussille sisään, mutta sitten kun mä jäin sinne hengaan vähäksi aikaa keikan jälkeen, niin sitten kävelin illemmalla kotiin. Mä voin kuvitella sitä keikkabussia matkaa, kun ne bussi, kun näille muut tyypit olisivat, että pitääkö me hakea Jannakin? Joo, pitää hakea. Missä se on? No se on koton. Miksi se voi vaan kävellä sille? No en tiedä. Mennään nyt hakemaan. Hirveä diiva. Mennään nyt hakemaan. Sitten on kurvannut sinne ja se on ollut kyllä kova. Mutta siis sitten Hiekkaharjun kentästä sen verran, että se on kyllä kiva paikka. Oh, mä olen itsekin viettänyt tosi paljon kesällä aikaa siinä. Mä olin, en tiedä, voi olla, että me ollaan samoihin aikoihin itse asiassa siellä vietetty aikaa, koska mä oon silloin mä pelasin Rekolla urheilijoissa, pelasin koripalloa. Ai sä oot pelannut korista? Joo. Mun siis poika on nyt ihan sika innostunut koriksesta. Pistä Rekolla urheilijoihin. Ai joo, okei. Oikeesti. Täytyy laita selvä. Vaan suolaa, joo. Mä olin just nimittäin viime kesän hänen kanssaan kentällä ja sit siinä oli semmonen nuori kundi, joka pelasi ja sit nuo ihastui häneen. Ja olisi pitänyt lähteä kotiin jo, niin hän ei suostunut lähteä. Hän olisi jäänyt vaan siihen. Siis sit mä loppujen lopuksi koitin silleen, että usein sanotaan, että äiti lähtee, että kyllä se lapsi tulee sitten perässä. Niin. Hän ei tullut. Mä siis varmaan 20 minuuttia odotin siinä. Mä vielä kokeilin, että tuleeko sillä äiti ikävä. Miettikö se yhtään, että missä se äiti nyt on? Niin. Ei. No. Mutta kyllähän toi on yksi semmoinen asia, mitä just miettii Vantaasta. Ja yksi niistä ennakkoluuloista, mitä ihmisillä on Vantaalta kohti, on se, että Vantaa on hyvin turvaton paikka. Miten sä koet sen? Mä en koe yhtään, että se olisi näin. Kyllä mulla on paljon turvallisempi olo Hiekkaharjussa vaikka kävellä kuin jossain Helsingin keskustassa. Et mä just sen takia, mä olin just itse asiassa rempannut ihanan kattohuoneessa kämpän tuolla Kalliossa ja sit tuli raskaaksi ja sit mä olin vaan, että en mä voi tänne jäädä lapsen kanssa. Tässä on nää kurvia kaikki rauhattomat alueet, niin kyllä mulla on tosi paljon turvallisempi olla tuolla Hiekkaharjussa. Mähän jätän siis auto-ovet ja kaikki auki. Mun naapuri just tuli eilen. Että podcastissa, että mä jätän. Niin, no, mutta nyt mä otan tästä opikseni ja laitan ne lukkoon. Mutta siis naapuri tuli eilen. Mä olin jättänyt siis auton oven siis aivan täysin auki. Se tuli kysyä, että haluaisit mä laitan ton kiinni. Joo, sori, mäkään laittaa. Mutta en mä tiedä, johtuuko toi siitä niinku turvallisuuden tunteesta vai jostain ihan muusta. Se voi johtua kyllä mun ADHDsta. Niin, mä veikkaan, että siinä voi olla se myös. Mutta kyllähän siitä puhutaan paljon. Ja mun mielestä ehkä kyllä mä huomaan siis, että esimerkiksi Tikkurila on muuttunut siitä, mitä mä olin nuori, niin tosi paljon rauhattomammaksi nykyään. Se on kyllä ihan selvä muutos. Se ei ole kyllä. Niin. Ollut kiva nähdä, mutta on siellä taas sit paljon hyvääkin. On siellä paljon hyvää ja musta vaan sen tuntuu, että erityisesti se niin kun, ja nyt musta vaan tuntuu, aina kun me rakennetaan joku sellainen paikka, mikä on lämmin, mihin nuoriso voi niin kun talviöisin niin kun kerääntyä. Niin kun esimerkiksi se Dixie-asema. Niin mä uskon, että se Dixien asemakin silloin, kun me oltiin junnuja, sit se oli se Tikkurila, kun siellä ei ollut mitään lämmin paikkaa, missä oli ainoa lämmin paikka, missä pystyt olemaan, oli Valkerskahvilla, mikä oli siinä, tai itse asiassa oli Tikkurilan kirkon yhteydessä oli se kahvila, mä en tiedä, kävitse sen nuorisokahvila. Joo. Niin se oli niin kuin ainoa paikka, ja mihin pystyi menemään. Mutta nyt jos on semmoisia tiloja, mihin nuoriso voi käytännössä mennä, ja sen takia mä niin kuin peräänkuulutankin sitä, niin kuin, että kyllä kaupungissa meillä on mahdollisuus niin kuin rakentaa tällaisia tiloja, missä junnut voi turvallisesti olla. Mm-hmm. Ja erityisesti myöskin me ei voida ottaa pois sitä, että ne haluaa elää vähän niin kuin vapaampaa elämää. 16-vuotias sanoo, että sä saa sitä lauantai pysymään himas. Mm. Miten sä saat sen pysymään sitten jossain kuitenkin turvallisessa paikassa? Olisi ehkä just semmoinen niin kuin nuorisokahvila kaltainen paikka, missä on sitten vapaaehtoistyöntekijä tai millä se sitten pyörii. Joo, ja semmoisia on nykyään liian vähän. Niin. Musta tuntuu, että niitä oli aiemmin enemmän. Niin. Ja siis sitä just, koska se on ollut mulla ainakin semmoinen paikka, mikä on ollut turvallinen. Että sitten, että jos on mennyt siihen Tikkurilaan, ja erityisesti nyt kun siellä Tikkurilassa on se, mä en tiedä, ootko käynyt siinä uudessa kirkossa. Se Tikkurilan kirkko. Olen käynyt. Se on ihan mieletön. Mulla on itse asiassa siellä joulukonserttikin. Onko? Kyllä. Hei, tervetuloa sinne pitää kaikki. Mennä. Mulla oli itse asiassa siellä, mulla oli muutama kuukausi sitten, mulla oli keikka siellä myöskin. Se oli ihan sika hieno paikka. Mä tykkäsin tosi paljon. Mahtavaa. Ja mutta siis sehän on nyt rempattu täysin ja just sen tyyppisiä palveluita ehkä mä kaipaisin itse.
Ja tähän samaan syssyyn soitaan myöskin Noora Lotta Nesirille, suomalainen huippu-urheilija, joka tällä hetkellä asuu siis Porissa. Katsotaan, millä ilmeellä me saataisiin hänet muuttamaan tänne Vantaalle. Jes, eli puhelimen päässä on Noora Lotta Nesiri, suomalainen huippu-urheilija. Sä oot vastikään muuttanut Jyväskylästä takas Poriin sun kotikonnuille. Kerro mulle Noora Lotta, millä ilveellä me saatais sut muuttamaan Vantaalle? Tää on hyvä kysymys. Anteeksi, mä sanon tähänkin, että mulla on vähän ääni mennyt, että tämmönen sopiva kähe ääni tähän, mutta... Millä tavalla kähe ääni on sopiva Vantaalle? No eikö tää ole vähän semmonen... No eikö siellä päin pitää olla vähän tämmönen jotenkin erilainen? No se on ihan totta, se on ihan totta. Mutta siis se, että mut saatais muuttaa Vantaalle, oli se, että Pori siirtyisi Vantaalle. Mä pitäis siirtää koko Pori Vantaalle? Joo, koska mun mielestä Vantaa on täydellinen sijainti. Mun mielestä Porissa se negatiivinen puoli, että on tosi kaukana just sieltä päin pääkaupunkiseudulta, niin jos mun koti, eli Pori, olisi Vantaalla, niin sit se olisi niinku, jos Pori olisi vaikka Vantaa yksi kaupungin osa, niin sit mä voisin muuttaa. Mutta pitääkö me ottaa sitten kaikki ne porilaiset tänne myös? No, mutta eikö Pori niin sopisi aika hyvin just siinä Vantaalle? Eikö siinä ole vähän sama vipa? No en mä tiedä. Mun on pakko myötä, jos me ottaa porilaiset tänne, niin me on pakko ottaa raumalaiset Espooseen. Niin, no mutta toi on mun mielestä just on. Mutta Vantaa olisi kyllä aika paha paikka, jos porilaisetkin tulisi Vantaalle. Et mä luulen, että sitten se olisi kyllä niin kuin... Suomen oikeasti vaarallisiin kaupunki. Se voi olla kyllä hyvin mahdollista. Se voi olla mahdollista. Mutta sitten otetaan sinne Porin ässät kuitenkin tänne mukaan. Tähän niistä Vantaan ässät, niin sitten se... Ehkä nekin oppisi pelaamaan. Toi on aivan loistava juttu. Ei Noora, mutta oli erittäin ihanaa, kun pääsit tähän mukaan. Ei mitään, oli kiva tulla. Kiitos. Kiitos sulle ja nähdään Vantaalla. Mitäs Vantaa voi odottaa sinulta tulevaisuudessa, Janna? Mitä Vantaa voi odottaa minulta? Niin. No ainakaan hetkeen en aio rakentaa. Tämä oli sen verran piinallinen prosessi, mutta nyt se on valmis. Oliko paitsi se piinallinen? Ensi kesänä sitten. Tai keväällä katsotaan uudestaan. Okei. Okay. No aika nopeasti se meni, mutta niin. Onhan se iso projekti sitten kaiken muun duunin ohella. Et jos voisi vaan keskittyä siihen hetken aikaan. Mm. No se on ihan totta. Mutta on se sitten ihanaa, kun on se uusi oma talo. Mm. Onko siellä nyt siinä talossa mitään sellaista, mitä sä vaihtaisit? Mm. Onko tullut semmoista olla, että en tiedä? Kyllä mä oon tosi tyytyväinen. Joo. Joo. No se on tosi hyvä. Ja sitten mulla on semmoinen studiomökki, treenikämppä siinä pihalla. Niin se on ihan mahtavaa, että mun ei tarvitse häiritä ketään sitten kerrostalo. Asumisessa on se huono puoli ollut, että niin ei voi laulaa ja soittaa. No, mä olen samaa mieltä tuosta, että kyllä niin kuin artistit tarvii jollain tavalla semmoista niin kuin omaa tilaa, missä voi sitten niin kuin toteuttaa sitä omaa itseä. Kyllä. Janno, mä kiitän sua sitä, että sä olit tässä podcastissa kiitos mukana. Kiitos tosi paljon kutsusta. Joo, ja mä toivon sulle onnea ja menestystä ja nähdään sitten kiitos, seuraavan kerran. Kiitos samoin. Nähdään Ikeassa tai... Ikeassa tai Tikkuilla festivaaleja. Tai tuutte nyt käymään selmeen. Se voisi olla hyvä. Nyt mä ainakin tiedän, että sun kaikki ovet on auki. Niin, aina saa tulla. Kaikki tervetuloa. Ei voida muuta kuin mennä vaan. Hei, kiitos. Kiitos paljon.